hengenkuva persuksiin, tuliko selväksi? Ole hyvä ja poistu. Valmentajat kohtasivat tuossa pukuhuonekäytävällä ja tässä sieltä hieman kuvamateriaalia, kun Marjamäki ja Tapola huutelevat toisilleen ja Marjamäen viesti oli Tapolalle ollut, että älä sinä liikaa tavallaan kitise siellä, kun tuomarit tekevät tehtävänsä ja työnsä, anna tuomareiden tehdä työnsä. Это был Савинайнин, потом приехал за него, вступился партнер, а Савинайнин решил тоже Алексеева за это проучить. Так, кто это был? Это был Пахаринин, они вдвоем начали его бить. Ну, это, конечно, некрасиво, вдвоем бить одного. Потом хорошо Пахаринин хотя бы ушел, потому что нельзя было вдвоем бить одного соперника. Так, Марьямяки, конечно, будет ругаться, но еще раз повторюсь, я четко видел, что сначала, когда ударили... Sitten kahdessa pelissä voittomaali oli tullut väärästä vaihdosta. Nyt tuomari kyllä sanoi, että ei ollut, että oli väärä tuomio, mutta siihen ratkesi tämä peli. Että ja oli miljoona hyvää tonttia, mutta Helianko oli sitten aina edessä ja vähän meillä on puristusta varmaan siinä maalinteossa, mutta 80 laukausta, mutta tänään ei saatu kuin 2 maalia. Ja vähän meillä on ollut paska säkä noissa tuomarihommissakin. Taas oli, että ei ollut jäähyjä, siitä tuli jäähy ja siitä tuli taas maali. Että meillä niin kuin seuraa nämä samat jutut, että väärä tuomio ja sitten heti heilahtaa omissa, niin se koettelee vähän tuolta syvältä, mutta toisaalta se on niin kuin erittäin hyvä juttu meille tässä vaiheessa kautta, että aloitettiin hyvin tokassa erässä läpiajo ja sitten ensimmäinen kuti sisään ja jatkettiin siitä ihan hyvin, mutta sitten olikin jo 2-0 ja meille 3. peli 4 päivään ja sitten kun tämmöinen tasainen peli ja vastustajalla oli pikkasen kovempi saavutustarve ja se on tietenkin huono juttu meidän kannalta, mutta mennään niin hienosti tuohon tokaan erään, että 2 maalia omiin, niin siinä meni aika lisää, yritettiin jotain vähän saada huilia siinä, mutta ei sekään auttanut. Siinä tultiin lujaa maalille ja siitä tuli 2 minuuttia estäminen ja meidän veskari on nyt aivotärähdys ja mitä siitä? Vähän sinne päin starttia, 4 kutia ja 3 sisään ja varmaan ei ole helppo paikka kotiyleisön eessä ja sitten tultiin 2-3 ja annettiin kuitenkin sitten niinku 2-4 vielä erän loppuun ja unohdettiin se erätauolla ja tultiin 4-4 ja sitten päästettiin 4-5 ja tultiin 5-5 ja mentiin 6-5, mutta sitten päästettiin vielä 6-6 ja sitten annettiin vielä peli pois. Siellä Jukureilun viikon ensimmäinen peli odottaa meitä jo Oulussa. En mä tuommoista tehokkuutta ole nähnyt, mikä Jypillä oli. Että se oli joka kerta kädet pystyssä, kun melkein siellä kävi. Jaa, sitä kun en tiedä mitä tekisin, kun 17-vuotiaana on höyrähtänyt tähän. Kyllä se varmaan jotain, kun niin sosiaalinen ihminen ja haluaa ihmisiä ympärille, että jotain sillä puolella, mutta en osaa kyllä sanoa tuohon yhtään mitään, että mitä se voisi olla. No yritän sitten, kun ne illat kun on kotosalla ja muuta, niin viedä lapsia harrastuksiin ja tietenkin kesäisin tykkään pelata golfia. Hienoa, että vaimo ja poika kiinnostui golfista, niin on jotain yhteistä, ettei äijä ole talven pois ja kesän pois, että on yhteisiäkin harrastuksia. Mäntymaa Ville meitä kovasti juoksuttaa joka päivä, tuntuu aika pahalta näin kesän jälkeen. Ville on niin hyvässä kunnossa, että se tempo on aika kova tuo lenkeillä. Että vähän sellaista narinaa kuuluu ainakin päävalmentajalta, että voisiko olla lyhyempi lenkki tänään, mutta hyvä, että Ville ei anna löysää yhtään. Ja leffoja välillä kattelee ja tykkään pitkiä kävelylenkkejä myös tehdä tuo Oulun jokea kiertelen ympäri ja muuta kattelen, niin siinä jotenkin niin saa ajatuksia vähän rullaan paremmin. No tarvii sanoa, että mä en kyllä edes oikein mitä ne soittaa pelaajat, mitä välillä kuulee valmentajakoppiin ja muuta. Että kyllä mä vähän rauhallisempia itse kuuntelen. Ihan Suomi, ihan iskelmää ja muuta. Mutta hyviä niin kuin mitä varmaan tulee kuunneltua, niin Lauri Tähkää ja mitä nyt kaikkea on. Sir Elwood ja välillä Topi Sorsa koskee. Yksi tarvii kyllä myöntää, niin yksi mikä on noussut vähän hitiksi, niin on toi Portti on poissi, on ollut aika hyvä meno, jalkaa vipattaa hyviä, mutta ne on vähän semmoisia korvamatoja. Joku taisi sanoa, että en olisi ikinä uskonut Portti on poissi, mutta siinä on semmoista niinku positiivista hyvää drivea ja tykkää se sillä niinku niillä on semmoinen ehkä mitä tarvittaisiin lisääkin.